Ei vittu toi äijän lahja säännä. Koittaa sen saada tuon kullin perseeseen vittu. Et sä olet parempi sängyssä. Vittu, mistä sä sen tiedät? Rantala kerta. Mitä vittua? Yrität sä vittu olla satana? Rantala sanoi, että teillä oli oikein kiihkeä viime yö. Teillä on semmoinen syvällinen rakkaus suhde. Satana vittu paska on sun vittu satana. Haluatko sä lisää? Haloo. Haloo. No mitä? Ja kenen kanssa? Oho. No, odotas vähän, on se tossa. Pekku. Sulle. Haloo. En mä mistään mitään tiedä, kun mä koskaan missään ollen kuullut. Mitä siellä on? Tarvitaan rahaa. Pussää, kun ne satan saattaa edes hui. Rahaa? Aloita! Jaa. Alpo, pussää, jotain työasioita. Haloo, se on Alpo taas. Joo. No kai sä mulle voit kertoa, joo. Täältä henkilökohtaisesti. Joo, no. Oota vähän mä. Pikkuli, se on jotain rojaltiasiaa sulle. Puhus niin. No mitä vittua? Selvä. Alpo, laita ton pornon vittuun, satana. Laita tjukkia sisään, vittu. Kun on käypätkää, vittu. Nyt laita lyppi. Pikkuli, kuka se oikein soitti? Pertsa levyyhtiö. Mistä levyyhtiöstä? Se tyyppi, joka vei meidän bändin maailmankartalla. Meidän bändin Minkä maailma? Siis mitä vittu? Onks sulla joku bändi? King of War. Oltiin tuo aika kuuma nimi 80-90-luvun vaihteessa. Ja King of War. Vittu, kuulostaa kyllä todella paskalta. Mä en kyllä kauheasti muista niistä ajoista mitään, mutta silloin ainakin oli viinaa ja rahaa ja ämmiä ja pillua ja vittu kaikki. Niin nyt on vaan viina. Miks et sä Pekkuli enää soita siinä yhtyeessä? Ei oo bändit ollut tärkeet. Tää on tärkeet. Mut hei, miks sä Pertsa sulle just nyt soit? Se on loppu nyt. Mikä on loppu? Ei se oo tärkeet. Tää on tärkeet. Jumalauta! Mikä on nyt loppu? Kerrot satana känni paska. Meidän levyt on loppuun myyty. Uusia painoksia ei oo. Ei tuo rojalteja, ei rahaa, anna huikki. Millä sä sitten ajattelit maksaa niinku vuokraa ja kaikki nää viinat? Laina pari. Aako, anna pari mutti. Jammu. Anna 200. No totta kai mä en oo sulle 200 anna vittu. Vittu, 200 iskuu leuka! Vittu. Tässä on 30. Saat loput huomenna korkojen kerran. Hei Pekkuli, mä keksin. Sun täytyy pistää se bändi takaisin kasaan. Niin, eikä tippaakaan viinaa ennen sitä. Nyy. Vittu. We'll be right back.
ei tässä tule mitään. Anna nyt huikka, jumalauta. Ei tipan tippaa ennen kuin seuraava sukupolven heavy-klassikon Raika. Ai saatana, oi oi. Oi oi. No niin, Pekkuli, mä otin sulle selville kaikkien sun vanhojen bändikavereitten nimet ja puhelinnumerot. Nyt soita niille. Aina huikka. Soita! Kato se, mistä tuodaan se vuohi siellä lavalla, vittu, mä ensin nussin sitä vittu perseeseen ja sitten puren ne kivekset irti kans, kun hän pysisti se. Pekkuli, haloo. Pekkuli, kiva kuulla sinusta. Mitä takaisin bändiin? Se ei käy, sillä elämääni ei mahdu enää kuin Herramme Jeesus. Pekkuli, ota Herra sydämeesi ennen kuin joudut kadotukseen. Halo? Pekkuli! Halo? Ah, moi Pekkuli! Hei, tuu tänne puisto! Mä löysin hyvää paska! Syömään paska! Kyllä tätä riittää, hei! Halo? Kyllä koiran paskaa löytyy, mutta missä vitussa mun bändi on? Pekkuli, miten jos me oltais sun bändi? Tää kuulostaa aivan paskalta. Antakaa nyt jumalauta olutta mulle. Mun mielestä meni jo paljon paremmin. Niin. Mä tuun kyllä nyt rumpuihin. Jaakos, mä tuun rumpuihin. Mene vittuun siihen! Morjes, morjes, morjes! Rantala! Rantala, millä vitulla sä pääsit sisään? Juu, kuule, mä teen tätin omat avaimet, kun ette täällä aina meinaa päästä mua sisään, niin. Ihmekkä, kun aina aamuisin perse kipeänä saatiin. Ei muuta, mä kuulin tuo huhua tuo kylillä, että tota mun, niin te ootte perustaa bändi. Tehän tarvitte siihen touhuun muuten managerin sitten. Ja sä varmaan olisit vapaaehtoinen vai? Muuten sitten vitu hiljasta saatana homootus. Vittu! Ei, siis eihän mä tietenkään itsestäni puhu, vaan mä puhun tästä jätkästä. Sensei Jokomuna. On hauska nähdä taas. Ei, hän ei ole Sensei Jokomuna, hän on Massi Montana. Musabisneksen teräksen kova ammattilainen, kyllä. On se oikeesti sama jätkä. Sillä on vaan monta eri persoonallisuutta. Vittu. Hyvät herrat. Hyvin lupaavan oloinen bändi teillä täällä. Valitettavasti heavy on totaalisen out. Mitä vittu, emme kyllä muuta soittaa. Pelkkää heavyä pitää olla, saatana. Ei. Tänä päivänä täytyy panostaa lujasti poikabändiin. No hyvin vittu, se on. Hyvä on. Jos ei miljoonat eurot ja loputon määrä litisevää märkää teinipillua kiinnosta, niin ei sitten. No kyllä pillu kiinnostaa, mutta vittu mä heviä haluan. Pekkuli, muistan, että rahan voi aina muuttaa viinaksi. Suoranaksi Viinajärveksi! Voisi sitä tietysti harkita. Päästä viinoa saa naisia. Niin. Hyvä, tämä on siis sovittu. Ja tällä sekunnilla minut on nimetty bändin taiteelliseksi johtajaksi. Vai mitä? Aivan! Olen analysoinut tarkkaan Rantalan visioita ja havainnut ne sangen hedelmällisiksi.
Hedelmälliseksi. No, siis minähän on tietysti luonnollinen valinta tämän bändin keulakuvaksi. Ja olen säveltänyt balladin ja esitän sen nyt teille. Siitä tulee takuvarma hitti. Keskustorin nainen, nainen tori kassien ja muidenkin kassien. Oli pillulimainen, oli persvako hiikinen. Veit neitsyden, oli persespermainen. Tussu oli karvainen, oli siellä satiainen. Hyvä. Oli kyllä vitu nimellä paskabiisi, saatana. Musta siinä oli kiva sävel kyllä. En noista sanoista sitten tiedä. Lässy, tusina paskaa, mitä kuulee radiosta koko ajan. Ja Jan, muitkeksä? En tosiaan vittu. Ampiainen pisti äsken silmää. Ja molempiin silmään. No niin, niin vittu. Se oli taidetta. Joo, nyt me tarvitaan vielä musavideo. Kyllä. Just, antaa mennä pojat! Järjestä pelistit kamerat! Järjestä pelistit! Pekkuli! Kuvettelin, että sun pelissä on täynnä kirvelevää ripulipaskaa ja tää kamera on WC-paperi, joka helpottaa sitä! Järjestä pelistit kameraa! Signor Rantala, te olette maestro! Todellinen virtuosi! Missä vitussa on alastomat muijat on, jotka saat tähän videoon suunnitella, hä? Ne tehdään sitä tietokoneella myöhemmin, mutta nyt tanssi nyt, näytä persettä. Tanssi! Niin vittu tästä videosta on tulossa kyllä yksi... Vittu! No, massi, kuvaa sä nyt mua! Mä vedän solulla tähän väliin, sen voidaan sitten leikata johonkin kohtaan. Kuvataan. Keskustori nainen, nainen toorikossien, veit mun neitsyyden. Mies Peppu neitsyyden! Jätä se! No niin, pojat! Enemmän peristä mukaan! No niin! Minulla on varattuna teille keikka huomiseksi. Silloin biisin täytyy lähteä jo selkärangasta. No niin, tanssikaa! No niin, minne ne muut jätkät menivät? No niin, kaikki kunnit mukaan nyt! Tanssiin sieltä nyt! Paino nyt vittuu sitä, saatana! Puhuttele se nyt, Jammo. Mä oon tämän bändin keulakuva ja mä oon tämän videon ohjaaja ja mä just päätin, että sä meet tonne, Alpo tanssii läpdanssia ja sä nautit sitä. Mä just päätin. Niin, meet tonne. Niin, et! Jammo! Haluatko sä pikaa sillä alakertaan? Sä täällä korpää, ei mä voi paksu persää! Haluatko sä oot sillä alakertaan? Yes! Hyväkin! Jammo! Itestä kyllä tuu yhtään mitään tästä hommasta. No kerrankin mä oon samaa mieltä sun kanssa. Lähetään vittuun tätä katon. Mites se keikka sit huomaa? Vittuun poikapäin, vittuun räppi. Me ruvetaan soittaa heavy. Mä sitten tosiaan soitan rumpuja. Vittu on me tätä hattua pidä saantaa. Tää on mun video, niin! Loistavaa, pojat. Kuunnelkaa yleisöä. Te murskaatte ne. Ei tää krapula murskaa mua ensin. Hyvin se Pekkuli menee. Mulla on pää ihan helvetin kipeä. Toisin se talkkarisen erikoispullon, mikä mä pyysin. Sun ei pitäis kyllä ollenkaan juoda niitä talkkarin myrkkyjä. Haluatko Pekkuli tietää, miten pääsärky lähtee? No.
Ei oo vähän enää kipeä vai mitä? Morjesta talkkari, morjes. Hei Pekkuli pyysi, että mä vien sinne pullo sinne. Anna se tänne. Joo, se käski, että mä annan sulle nää rahat. Se pyysi, että mä maksan sen puolesta. Anna se pullo tänne, mä vien sen sinne, joko. Joo, mene sä vaan sinne, mä vien sen tänne. Morjesta, luuta! Anta, sulla on tässä kaksi, kun tää aikaa paljon vettä on selvä. Ale, mä tulin tuomaan vaan Pekkulille juomaan. Rohkaisuryyppyä, talkkari lähti. Ja sit mä haluan sanoa, että mä en oo yhtään vihanen enää siitä, kun te ette kuunnellu mun ideoita. Ja mä haluan toivottaa oikein ihanaa keikkaa teille kaikille vaan. Kiitos. Niin hei Rantala, näkyyks tuolta teinipilviä? Oho, tuhansittain. Maistuu vähän kuselvulta. Ota puhkaava. Laitaks jotain kunnon show? Hyvä show! No. Ensi kerralla sitten kata. Ensi kertaa ei tule. Levyyhtiössä ei oltu laikaan tyytyväisiä tämän keikan saldoon. Pelkästään lahingonkorvausvaateet ovat useita miljoonia euroja. No mitä vittua? Saatana paskaks vaan kun ei oo omia. Hei. Pekkuli. Levyyhtiö. Haluan unohtaa tämän episodin sangen nopeasti. Teille tehdään tarjous. Saatte vastaisuudessa normaalit royaltit, kun vaan lupaatte, että te ikinä nouse kitaran kanssa lavalle. Selvä. Tässä taas yksi lehti, jossa verrattiin meidän keikkaa terrorismiin. Niin kuin se ei olisi tarpeeksi, niin äiti soitti äsken.
Sä väitte, että mä oon joku saatanapalvoja nykyään. Ei se oo tärkeä. Tää on tärkeetä!